حركة Ja ahneuden lyhytnäköisyyden voiton tavoittelun vallassa ihmiset uhkaavat teoillaan tukahduttaa Itämerta symboloivan joutsenen rehevöityneisiin syvyyksiin. Uhattu joutsen taistelee olemassa vastaan ja syntyy uudestaan sinilevälautan läpi Laaron alla harjalle. Ja nyt he tekevät tämmöistä veskaa. No niin, ja nyt sitten päästään tähän varsinaiseen lähtölaskentaan, johon voi koko yleisö ottaa osaa. Olemme valmiita. Ja lähtee nyt 10, 9, 8, 7, 6, Mikä karsita täysin? 4, 3, 2, 1, 0 ja voi lähteä! يلا من avatuksi. تحرك اذا نقرب المكان ارتمي اتن كاكي مني والله ذول هنا هم الوانهم حلوه Sieltä tosiaan tulee meidän viime vuoden voittaja Samba Carioca Turusta. Heinäkoulun värisaamat sininen ja valkoinen ja tunnuksena toimii joutsen. Tänä vuonna Cariocan kulkue on hätähuuto rehevöityneen Itämeren puolesta. Me haluamme kulkoillaan tuoda esiin, kuinka tärkeitä tekomme ovat haavoittuvan meidän suojelussa. يلا هي الدمام Samba Carioca is Turku's very own Samba school and the current Finnish champions of Samba. We are soon celebrating our 40th anniversary with big hearts and full carnival spirit. This year, Samba Carioca's parade is a cry for help on behalf of the Baltic Sea, which is suffering from eutrophication. Siellä kulkujen ensimmäisenä meni toi Commissar de French ihan tuolla jo kohta kääntymässä. He ovat tuhouhkaa Itämeren joukkio ja Itämeren myrskyt ovat tummuneet rehevöitymisen ja happikadon vuoksi. Ja ahneuden ja lyhytnäköisyyden voiton tavoittelun vallassa ihmiset uhkaavat teoillaan tukahduttaa Itämerta symboloivan joutsenen rehevöityneisiin syvyyksiin. Uhattu joutsen taistelee olemassa vastaan ja syntyy uudestaan sinilevälautan läpi Laaron alla harjalle. Ja nyt he tekevät tämmöistä veskaa koreografiaa, joka kertoo tätä tarinaa. Sen jälkeen siellä on Mä olin siellä. Mä menen sinne. Joo, tehtiin short Aivan siellä. punainen auto. Okei. Mä seisotaan, koska siellä ei ole ihmisiä. Siinä sitten Aprealla on ensimmäinen iso lastenvaunu. Sampo, ja Sampohan on Itämeren suomalaisessa kansanterveydessä ihmeellinen rikkaus ja jauhomylly. Ja tämä vaunu kuvittaa sitä tarinaa. Ja siellä näiden päämestarina, eli korkeammalla paikalla tanssivana henkilönä, tämän pukukilpailun ei voittaneen Varjo. Vaunu on rakennettu lähes kokonaan kierrätysmateriaaleista ja siinä on runsaasti rakennusteollisuudesta jätteistä ja kanaraa ja erityisesti karnaalista tuotettua materiaalia. Siellä muina estekeina on myös ايه لا لا الجو
on vastuuni mun. Kuule aallot, kuule maa, Joutsen huutaa vastattaa. Aamin valtakunta on aika pelastaa. Sanoa neuden meren rantaa. Joutsen valkoinen nousee lentoon. Aika tunnella tulossa. Aamin valtakunta on aika pelastaa. Sanoa neuden meren rantaa. Nousee lentoon. Aika tunnella tulossa. Aaltoihin sukella tiettyihin mustiin ilmiään. Tahdet ihmisen koitan irrottaa, niistä siiviä irti saa. Tahtoista valoon, tahdota naisin, pohja kuolluttei happea saa. Toivon harmonia, loputapa, taivaan sineen toiveeni vie. Tahdon elää, tahdon lentää, aamuvirtauden meille koittaa. Tarjokaa, taiston voittaa, verkon maailman kapsulissa näen. Tahdon elää, tahdon lentää, aamuvirtauden meille koittaa. Tarjokaa, taiston voittaa, verkon maailman kapsulissa näen. Verkon saalijan saa, pelasta meren ja maan. Aallon harjalla tanssii, lennän pois ja loistaa. Nainen, kyllä meren suoltaa. Vailla järkeä on ihminen, والله قاعدين على المدرج متونسين اكثر لو مصور من فوق احسن لي. هذا ارتي بده يسوي لنا شورت. jos siltä ottaa. Laulu kuvastaa myös rantakalvoita ja aaltoja. Itämeren maailman parantaa myös ulkomailla laulussa on tuottomaisesti aika pelastaa. Sanoa neuden meren vapaa. Joutsen valoinen nousee lentoon. Aika turvuuden loppuessa. انا راسها بالكاميرا وين ما افرها بس يطلع بالكاميرا. Siniset ovat meren kylmimaailman vähäsuolaisuuden vuoksi tärkeitä ekosysteemejä. Aktivistavat Itämeren väsymättä ja koko Itämeren lisää verran vuosittain. Sen voimat ottaa, mistä silmiä irti saa. Varmusta valoa, tahtona naisiin. Ja valkoisessa isossa asussa on siellä anteista Itämeren uudelleen syntyminen eli laulujoutsen koulusymboli. Suomen kansallislintu ja luonnonsuojelun symboli laulujoutsen hävitettiin lähes sukupuuttoon. Yhteisen ponnistuksen kanta saatiin kuitenkin jäätyönä Turun parkaalta طبعا هاي المرة الواقفة صار راسها اللوجو مال القناة. ما داعي في مكان غيره. koko yhteisön mainos. Isoissa hakeissa on Diana eli Iemanjaan aallot, Suoma pulssia kuvastaa. يلا روح يمها وقف حتى راسها بعدين يطلع. Suojatuksen vilkausten mukaan syvänteellisen hapetusta vedestä kulkestaan samaita syvyyksiä sekä vähentää haustikatoa ja rehevöitymistä. Meren vesi on jatkuvassa liikkeessä, kuten nämä vaijaaratkin, ja veden maatalo kulma puhdistaa meren hyvää meren pohjasta. Ja Paijaaneen perässä siellä tulee iso ala yhteisöjen tuema. Juuri sinä voit olla Itämeren sankari. Jokainen meistä voi vaikuttaa ympäristön ja Itämeren tilanteeseen. Olemme oman elämämme supersankareita, voimme jakaa tietoja ja vaikuttaa omilla valinnoillamme. Karjokkan vanha kaarti eli Neljä kaartaa korostaa yksilön vaikutusmahdollisuuksia positiivisuuden kautta syyllistämisen sijaan. هناك العالم شوف من هناك راح يرحم كلهم.
Okei. Makian emo Maria Härmää pitkälinjan sampaille rakkaussampaan sai Marian jatkamaan rakasta harrastusta Salossa. Salolaisen Makkia-studion sambaryhmä Makkia Dances koostuu niin konkareista kuin ihanista uusista sambayhdistelmistä. Makkia Studio is a joyful movement sanctuary located in the heart of Salo. At Makkia, everyone is free to shine in their own way through dance, acrobatics, or mind bodywork. Samba holds a special place in Makkia's heart as Maria Härmä is a long-time Samba enthusiast. Her love for Samba inspired her to continue the tradition in Salo. The Samba group Makkia Dancers brings together both experienced performers and wonderful new Samba lovers, united by rhythm, joy, and community. هناك غيرها توني اللولس يلا. اغاني تختلف. يلا نوقف لما يجون المجموعه الثانيه يقتربون. Sitten sieltä tulossa Rosera järjestäytymään. Minun oma Rampus, Samban sydän. Yhtään ei huomaa väristä. Roseran värit olivat nimittäin pinkki, tunnuksena ruusu. Ja tänä vuonna Roseran teema on rummu. Eli nyt mennään sinne Samba-juurille ja rummun tarinaan. Karnevaleskona tänä vuonna Roseralla on toiminut Liisa Oksanen hyvän tiimin kanssa. Ja Rosera saapuu karnevaaleille Tampereelta, eli samasta paikasta kuin meidän kuninkaallisetkin tuli. Koulu on perustettu vuonna 1987 ja Samban ryhmit ovat runneet Mansaarelle 40 كيلوباترا. Tänä vuonna tosiaan Rosera vie meidän takaisin Samban juurille syvimpään ja hämmentävimpään olemukseen rummun rytmiin. Enreira the Drum, The Heart of Samba kertoo tarinan, joka ulottuu Länsi-Afrikan jorubalaisten pyhistä seremonioista aina Rio de Janeiron kaduille ja jopa Helsingin kaduille. Matkan varrella pysähdymme kunnioittamaan vaikutusvaltaisempia henkilöitä, kuten José Nogueira, Pia Chiatta, José Pereira da Silva ja todistamaan historian keskeiset hetket ovat auttaneet muokkaamaan suurempia kulttuuriliikkeitä. Tällä teemalla on erityinen merkitys Roseralle, sillä Samba-koulun Mosidacin olennaisuutarinaa, meidän rumpuosasto oli Jateria soittaa tällä samalla tyylillä kuin tämä kuuluisa riolainen Mosidacin Samba-koulu. Rumpuhan ei ole vain musiikin lähde, vaan voima, joka yhdistää ihmisiä ja kuljettaa tarinoita sukupolvien ja kulttuurien yhdistää yksilöt yhdeksi mahtavammaksi yhteisöksi. Olemme päättäneet jäljittää matkan rummun henkisestä alkuperäistä nykypäivän Samba-paraateille tuodaksemme esiin perinteen jatkuman, joka elää edelleen jokaisessa rytmissä ja ryhmissä. Pyrimme näyttämään, mikä Samba jatkaa kasvua ja kehittymistään, säilyttäen samalla syvän yhteyden menneisyyteen, kuten rummus yhdettyä meidät kaikki yhteyden karnevaalle. والله بعد الكرنفال ما خلصان المهرجان مال السامبا بس تعبت انا وراي شغل وهسه يا دوب الحق ارجع للبيت. تعبنا وارتي معافني صار له ساعه ونص راح لان عنده ما راح للصيد يصيد سمك لان ارتم صياد يحب الصيد. فاخوان لا تنسون اللايك والاعجاب دير بالكم علينا والله هذا الفيديو متعب كان يوم. وهسه هاي يا دوب هاي راح اطلع منها انا اروح اركب القطار ارجع للبيت حتى اطلع للشغل. يلا راح اقسم هذا الفيديو لان صورنا يمكن صار 3 ساعات نصور فراح يتقسم الفيديو. يلا بما الله.